On se muuten tyhmän näköistä, kun ihmiset, kun ne ottaa niitä valokuvia ne peilin edessä sen kameran kanssa sillä... Seis! Tänään oli kaapassa tuota niin... Joku ukko perkele, niin... Jotta hattuja sovitteli, niin saatana sitten otti kuvia niin hirveä halako, minkä se sinne peilin edessä, niin se kuvia otti. Ei, vittu se on kyllä, ei, minusta se on niin tyhmän näköistä. Ja kameran kanssa sinne seistä sinne peilin edessä ja vaikka sitten siinä. Minäpä näytän, että mitä se ukko näytti, kun se otti sillä kaapassa sen kuvan, niin minä nyt demonstroin, että minkälainen halako sillä oli käessä. Kuka? Halo, kuka siellä? Kuka soittaa? Kuka? Terve. Kiitos. Siellä on toisella puolen niin nimikirjoitus. Terve. Otahan pari siitä. Kiitoks. Juu, kiit. Limatkee tuohon. Niin on tarve. Otahan pari siitä. Joo, otetaan pari. Ei lopu kesken. Otatko nää tarve? Kyllä, kiitos. Ota kaksi, ota kaksi. Kiitos, kiitos. Muin. No niin. Mitäs pojat? Kiitos. Saanko vielä toista? No, katso. Kiinnitä siihen moppoon sitten. Saanko tarra? Otahan tarra. Okei. Okay. No, kiitos. Semmosia pojan loppuja. Hei hei. Nämä on niitä jonneja nämä. Niin, minä lähden nyt pois. Joo. Ei mitään, niin mukava kun kävitte. Niin. Joo. Milloin tullaan videotiin? Tullaan se tänne jossain vaiheessa. Joo. Joo, ei mitään. Ei mitään. Hei. Hyvät päivät. Joo, ei mitään. Tiedä. Ettekö huomannut videoja, kun minä laitan tämän tuolla? Kyllä, just muistit. Kiitos. Kiitos. Onko ne pojat lähes nais? Joo. Mennäsittekö saada pillua? Ei se tiiä. Minkäs ikäisiä tyttöjä se ottaa? 14. 14 vuotta tyttöjä? Joo. Joku ne islamilaisia? On, tietenkin. Häh? Islamista? Joo. Joo, käykkihän jyystämässä tyttöjä kannikko. Joo. Joo, ei mitään. Joo. Mr. Yellow is back! Hello, have you thinking? Have you thinking? When the girls, woman, when the girls have a shirt, and you see when they have a shirt, and under the shirt, you see the hard nipples. Girls hard nipples under the shirt. It's so nice, but when you see the nipples, it's better when girls don't have a hare under bra, under shirt. Only titties, only the titties, and when you see the hard nipples, you know the girl is horny. You can take the dick in your hand and say, hey girl. Do you wanna taste my dick? You wanna fuck the dick? Joo, mutta ei sillä tänään hirveästi niitä tarrahakijoita ollut, niin tota... Nää varmaan seuraava kerran niitä tarroja sitten jää, niin... Pitää Kajaanissa käydä. Ja sua nähdä, että milloin käypi Kajaanissa. Voisi olla jopa ensi viikon loppuna, mutta... Ainakin Kajaanissa minä vielä käyn ja sitten käyn minä Jyväskylässäkin jossain vaiheessa. Ja näin.
aika paljon minä olen nyt pyrkinyt. Ja kyllä minä aika paljon katsojen kanssa vuorovaikutuksessa on sillä ollut, että eihän monikkaan näin paljon touhua niihin katsojien eteen ja näin pois. Että mahdollisimman paljon minä olen koettanut olla, mutta mitä kun sanoin just, että tänne kottiin tekisi joku fani, niin ei niitä kannata kyllä kottiin tuua. Että siinä pitää semmoinen raja pitää, että siinä just siinä, että ei kotti. Että silloin se menee liian pitkälle se fanihomma ja niinku, ei niin pitkälle, ei, mutta tietyissä vuorovaikutuksissa pitää olla katsinko sen näin ja järjestää niille kaikkea tämmöisiä, mutta ei niinku liian pitkälle viestä. Että ei niitä kottiin voi, sillä ei tiedä mitä sillä on. Miskä kakkaleikessä sitten saattaa mennä, mistä jos kottiin ruppee niitä tuomaan. Niin. Tuossa on nyt päivitetty tuo potturadion sivu. Minä ja ite on tehnyt nämä. Ite on tehnyt tuonne sivulle kaikki nuo bannerit ja tuonne tuommoista boksia ja näin. Ja no se poika keksi tuon taastan sitten tuonne, tuon punaisen tuonne taakse. Se minusta se käppi on kuin nyrkkisiliin. Nyt se minusta semmonen, minusta se on semmoisen mukavan näköinen, futuristisen näköinen vähän tuommoinen. Se on ihan hyvä. Mutta huomenna ei varmaan radiota ole siitä huolimatta, vaikka se olisi nyt kuinka futuristisen näköinen. Ei mitään. Ei tässä tämän kummasempia nyt, niin lopetellaan tieltä tähän.